Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt on monesta tietolähteestä tullut sellaista tietoa, että ilmeisesti tuo itäraja pidetään ainakin toistaiseksi suljettuna. Se aikaraja sitten varmaan meille kerrotaan huomenna, mutta se on varmasti ihan todella järkevä. Tämä hallitus on tässä toiminut todella hienosti ja sitä jopa oppositiokin on antanut tunnustusta tämän hallituksen näille toimille. Mutta sitten meidän sankari paikkakuntalaiset on puhuttu siitä, miten vähän asukkaita siellä Itä-Suomessakin alkaa aina olla, miten vaikea sieltä saada palveluita, miten siinä on vaikea saada nuoria, kun ei ole työpaikkoja eikä mitään muutakaan sellaista, minkä varaan sitten rakentaa. Maanviljelyä on vedyt tämmöisiin suurtiloihin ja ylipäänsä Itä-Suomi ei ole mikään maanviljelyksen kehto muutenkaan. Metsänhoitoa ja sellaista, mutta sitähän tekee valtavat koneet. Ei sillä leipää voi yksikseen, vaan silloin ne koneet, korjuukoneet hoitaa sen, eli sekään tuota muuta kuin muutamia työpaikkoja niiden koneiden käyttäjille. Ja sitten niistä huoltopisteissä, missä niitä on. Mutta nyt paikalliset asukkaat. Rajavartio, eihän se pysty todellisuudessa sitä rajaa vartioimaan. Niin se tuli tässäkin. Siellä oli 4 henkilöä, oli tullut sieltä rajan yli, ei sieltä rajapaikasta, vaan jostain ihan muualta. Mutta paikalliset asukkaat huomasivat, kun he tuntevat sen maaston. Ajatelkaa, mikä etu on, kun tuntee maaston. Sen takia sinne pitäisi suomalaisia kertausharjoituksia, varusmiehiä, kaikkea koulutusta hyvin paljon järjestää siellä Itä-Suomessa. Mutta matkat on tosi kauheat sieltä jostakin Porista tai Niinisalosta, mutta onhan ne mahdollisia, mutta kalliiksi se tulee semmoista tehdä. Eli meidän pitäisi saada sellaisia, vaikka joku joukko-osasto nyt sinne Itä-Suomeen, siellä jotain on, mutta tarvittaisiin lisää sinne vaikka, no se on sitten taas omia suunnittelukysymyksensä, että siellä olisi pysyvästi joukkoja ja varsinkin, että Itä-Suomessa ja muutenkin asukkaat, nuoremmat ihmiset voisivat sitten siellä lähimaistossa harjoitella ja tulla tavallaan niin kuin asiantuntijaksikin siinä maastossa. Ja ennen kaikkea se olisi tärkeää upseereille ja aliupseereillekin. Ja siis se olisi ihan toista lähteä suunnittelemaan, kun mäkin olen ollut tämmöisessä tilanteessa, että sä meet vaikka jonnekin siihen Suomen osaan, jossa sä et ole ollut harjoittelemassa koskaan. Et tunne koko maastoa. Ja sit sun pitää tehdä karttatiedustelut ja tehdä suunnitelmat, miten koulutus järjestetään, mihin se joukko sijoitetaan, miten se liikkuu. Se on todella työläs homma. Jos ei siellä ole paikallistuntemusta, niin ja johtajan on niin vähän noloa sanoa, että en mä nyt kyllä tästä kokeen ymmärrä mitään. Ja näin, vaan hänen täytyy sitten siihen paneutua ja ajanoloon se tietysti sitten järjestyy ja hän hahmottaa sen asian, miten se pitää sitten hoitaa. Jos ajatellaan isoja joukkoja, niin siirtämisessä ei niissä saa töpätä. Se pitää olla sellaisia tieosuuksia ja teitä, joilla se onnistuu, välttää. Varomääräykset pitää ottaa tarkkaan, että niin kuin nytkin on paljon puolustusvoiman ajoneuvoja, joutuneet, ajaneet ojaan tai muuta siis, mutta joka tapauksessa se on semmoinen iso kokonaisuus. Ja se on valtava iso etu, jos sä meet sellaiselle alueelle, jonka sä tunnet. Sitä niin kuin sanoin kuvaamattomaan, te itse tiedätte, jos te meette jonnekin vaan maaseudulle esimerkiksi, ettekä tunne sitä, niin te olette aika hankalassa asemassa, jos te pitää lähteä kävelemään, vaeltamaan siellä. Monesti jopa autolla ajaisi, mutta silloinhan tietysti nämä GPS ja muut auttaa, mutta joka tapauksessa niin se on aivan eri asia, kun te menette jonkin tuttuun maastoon, josta te tunnette ne kaikki perusasiat. Liikkuminen on toisenlaista, suojautuminen, jos tarvitaan, on toisenlaista, kaikki. Ja sen takia olisi hyvin tärkeää, että siellä itärajalla harjoiteltaisiin ja nämä joukot niitä. Ja se antaisi myöskin uskottavuutta tälle meidän maanpuolustukselle, että Venäjäkin näkee, että kyllä siellä harjoitellaan.
No, tämä on nyt sitten se oma juttuunsa, mutta nyt tämä rajavartiosto-homma, niin meillä on aivan liian vähän rajavartioita. Meillä on kaikkia, siis puhuttu niistä droneista, eipä ne niitäkään nyt ole niin paljon, eikä käyttäjiä. Se on aika hankala asia. Ja se dronien kanssa pitää olla tarkkana, ettei se mene Venäjän puolelle ja kaikkea sellaista. Ja kyllä se on niin, että kyllähän se meidän rajavartiohomma, niin se vaatisi huomattavasti lisäystä. Ja nimenomaan, että tämmöisessä niin kuin korkean, tämmöisessä, pitäisi olla niin kuin eri tämmöisiä asteita. Ja korkean valmiuden asteessa sitten tulisi lisää henkilökuntaa. Eli kyllä se, jos me aiottaisiin oikeasti merkittävästi lisätä turvallisuuttamme, meidän pitäisi kasvattaa joku tämmöinen oikea valmiusjoukko, jossa olisi upseereita, aliupseerita, sotamiehiä, mutta jotka siis saisi siitä korvausta, mikä se järjestelmä nyt sitten on. Niitä on erilaisia vaihtoehtoja. Ja näin ollen tämä porukka voisi olla täydentämässä rajavartiohommia, jos tulee kertausharjoitusta, henkilökunnasta pulaa varmaan tulee, niin siellä, että voidaan enemmän kertausharjoituksia tehdä, ja he olisivat auttamassa liikekannallepanon järjestelyssä, plus että olisivat pysäyttämässä niitä venäläisiä joukkoja. Näin me saataisiin jollain lailla mielekäs systeemi. Meillä on nytkin suurin piirtein vain varusmiehiä kaikki yhteensä jossakin 15 000 miehen ja naisia, oliko se nyt 350 tuli tuohon saapumiserään ja osa sieltä, kun ne 6 kuukauden jo kotiutuneet, niin osa on sitten aliupseeriksi ja upseeriksi, että on 12 kuukautta ja erikoistehtävissä. Mutta siis se on aika pieni joukko, mikä siellä näitä varusmiehiä on tai naisia. Ja kun heitä ei varmaan voi käyttää, sanotaan, peruskoulutuskautena ehkä siinä 2-3 kuukauteen varsinaisesti oikein missään sotatoimissa, silloin vasta ne perusteet, niin se aika, milloin johonkin käyttää ja kun siinä on lomia ja kaikkia, niin ei se kovin montaa kuukautta ole. Ja sitten toisekseen se perussääntö on, että varusmiehiä ei käytetä sodan ajan tehtäviin. Niin ajatelkaa, miten hirvittävä tilanne meillä, jos meillä ei ole oikeastaan sotilaita, muuta kuin kantahenkilökuntaa, pieni määrä, on kaikki jo koulutustehtävissä, ei ne voi lähteä tuonne niin sanotusti rautaa viemään rajalle. Ja se, että mitä tämä, mikä Aaltola puhuu tästä linnoittamishommasta, niin annetaan se nyt jäädä omaan arvonsa, hän ei tuskin ymmärtää koko tätä puolustuksen ideaa, se on hänelle, hänen joku jostakin lukenut ja toistaa sitä. Mutta siis onhan se totta, että jos, ajatelkaa nyt, jos meidän pitäisi sinne panssariesteitä, kun ei nyt saada tuota kana-aitaakaan kovin nopeasti sinne, eikä se pidä yhtään mitään. Jos meidän pitää saada oikeasti pitäviä esteitä, panssarintorjunta-aseita, miinoitusta, ainakin telamiinat on mahdollisia, panssarimiinat, jalkaväkimiinojahan meillä ilmeisesti ei ole, ne pitää nyt pian palauttaa siihen, koska meidän jalkaväkimiinat on tarkoitettu vain pysäyttämään se vihollinen, ei siellä meidän siviilejä ole siellä näissä kentissä. Mutta siis meidän pitäisi, niin kun, ei niitä tietysti voi nyt rauhan aikana kylvää niitä miinoja, mutta ne pitäisi varastoida ja varata, että sitten voidaan niin tehdä. Kyllähän siis se on ihan uskomattoman iso operaatio 1300 kilometrillä tehdä yhtään uskottavia toimenpiteitä. Uskokaa nyt vaan, ajatelkaa itse järjelle, missä se on se kapasiteetti, koska sitten kun nämä meidän reservin armeija kutsutaan, niin sieltä, siellä on toki joku valmiusosasto, joka on, mutta sen periaatteessa pitäisi olla valmis menemään vaikka tuonne Baltian maihin. Mitä sitten jää Suomeen. Joka tapauksessa ei ne ole kovin suuria ne määrät olemassa, eli ne on hyvin rajoitettua. Se varsinainen kenttäarmeija, niin siinä on joitakin, jotka on ollut
vähän aikaa sitten kertausharjoituksessa, mutta missään kertausharjoituksessa ei yleensä ole ollut kokonaisia isoja vaikka prikaateja, pataljoonia voi olla, mutta siis sellaista, että siellä olisi koko pataljonan henkilöstö paikalla tai prikaatin. Prikaati on niin suuri, että missä ihmeessä semmoisia harjoituksia pidetään. Kyllä Niinisalokin käy kovin pieneksi. Rovaniemellä, Rovajärvellä olisi maata, mutta kun siellä pitää tykistölläkin ampua, niin ei nämä nyt ole ihan helppoja asioita. Kyllä voidaan, jos pannaan oikein suppeeseen ja kaikkea sellaista, mutta ajatelkaa nyt, jos 10 000 miestäkin on, ja se on aika monen harjoitus, ajatelkaa kaluston määrää, kaikkea, paljonko se vie määrärahoja, paljonko siellä tarvitaan kouluttaja, jo pelkän jonkun prikaatin ottaminen kokoon. Niin kyllähän se nyt, jos lähdetään tämmöiseen tilanteeseen, että on liikekannallepano ja sodan armeija, niin vaikka siellä on osa koulutettukin, niin osa ei varmasti ole. Et se ei ole niin yksinkertaista, että ei sieltä nyt heti ole tulossa samantien kymmeniä tuhansia hampaisiin asestautuneita miehiä ja naisia, jotka puolustaa Suomen rajaa, vaan siinä menee oma aikansa ja kaiken siviili tällä rauhan aikana, vaikka nyt sitten otetaankin vakavasti enemmän kuin aikaisemmin, mutta se on aivan eri asia oikeasti lähteä nyt sitten sotaa käymään näiden kenttien suojelua ja kaikkea sellaista Naton kanssa, yhteistoiminta amerikkalaisten kanssa, mitä tehdään, onko siellä amerikkalaisia joukkoja, minkälaista materiaalia amerikkalaisilla on tarjota, onko niillä kiinnostusta kriisitilanteessa tulla tänne Suomeen, onko Baltia itse asiassa etusijalla, voiko Baltia edes millään lailla suojella, kun se on niin turvaton, se on täysin panssaritarjunta taistelumaastoa ja niin edespäin. Kysymyksiä on iso joukko. Ja jos ajatellaan, että realistisesti se on se 2-3 kuukautta ennen kuin oikeasti on jonkinlaista oikeaa valmiutta, niin venäläisetkin kokosi pitkän aikaa. Ja heillä on sentään ollut tavallaan sopimussotilaan ammattiarmeija. Niin ei se kyllä nyt ole niin helppoa. Ukraina taas oli sotinut jo 8 vuotta näitä separatisteja ja tavallaan Venäjän tukemista joukkoja, eli tavallaan Venäjää vastaan, kun tämä sitten Putinin joukot ylittivät sen Valko-Venäjän rajan ja lähtivät kohti Kiovaa. He olivat siis kuitenkin hyvin pitkälle koulutettuja. Nyt kuitenkin näistäkin on tihkunut tieto, että ne ratkaisevat jutut, niin eivät nämä ammattisotilaat ja muut olleet siinä ratkaisevassa roolissa, vaan välillä oli ihan tavalliset ihmiset, jotka vaan hommasi jonkun aseen ja ne eliminoi näitä ja vaikeutti venäläisten toimintaa ihan spontaanisti ilman sen suunnitelmaa. Tietysti siinä oli se, että Venäjällä oli siellä joukossa vakoojia ja pettureita. Ukraina on hyvin pitkälti korruptoitunut maa, niin se tietysti siellä osittain myöskin näkyy. Mutta kuinka korruptoitunut sitten Suomikaan on ja minkälaista systeemiä täällä on? Tämä on vaikea kysymys. Juuri tämä kaksoiskansalaisuussysteemi, että onko se oikein, että Venäjä ja Suomen kansalainen vaikka korkeassa upseeriasemassa. Tämäkin varmasti on vakava kysymys. Jos hän rupeekin tekemään Venäjän kanssa yhteistyötä, niin siitä voi olla ikäviä seurauksia. Mutta koko tämä vyyhti on haastava. Ja se meidän täytyisi tunnustaa. Ja siihen täytyisi satsata voimavaroja, niin taloudellisia ja muitakin. Ja kun on niin paljon kaikkea muuta ja rauhanajan haasteet, niin se on vaikea motivoida oikeasti meidänkään yhteiskuntaa, eduskuntaa ja hallitusta ja kaikkia ryhtymään semmoisiin toimenpiteisiin. Muistatteko muuten, että se realiteetti, missä me ollaan? Eli kun tuo talvisota sitten alkoi, se oli 1,5 kuukautta, oli tämmöistä justiinsa siis se, puhutaan sitä 2 kuukaudesta, niin 1,5 kerettiin pitää siis tällä tavalla ylimääräisiä kertausharjoituksia, eli tavallaan liikekannalle pano.
Mutta se oli niin, että se tiedustelu petti. Suomen tiedustelu petti ihan täydellisesti. Ja niitä oltiin näitä joukkoja jo kotiuttamassa, kun Venäjä sitten hyökkäsi. Venäjä teki tiettyjä virheitä. Se oli Stalinin puhdistustenkin takia, että se upseeristo lahjakkaammat oli eliminoitu, mutta kuitenkin. Ja Suomen tiedustelu töppäsi toisen kerran siellä sitten siellä 1944, kun tuli sitä sieltä läpimurtoa, niin silloin ei Suomen tiedustelu ymmärtänyt, että ne venäläiset on sieltä, siis se meni metsään. Eli kyllä Suomenkin tiedustelu on. Ja kaikki tiedustelussa on se, Ukrainan tiedustelu töppäsi täysin, kun Venäjä pääsi hyökkäämään. Venäjän tiedustelu on töpännyt välillä Ukrainan etenemisen suhteen jossakin kohdissa ja Ukraina joihinkin iskuihin. Se Venäjän tiedustelu on epäonnistunut ja taas Ukrainan tiedustelu on epäonnistunut estämään joitakin Venäjän hyvinkin pahoja iskuja. Ja näin ollen, niin kyllä se on tuo tiedustelu haastava ja turha. Siinä ei kannata olla yhtään ylimielinen. Se ongelma on se, että osa tiedustelun taustaisista ihmisistä on ylimielisiä. Ja sen takiahan se tiedustelu välillä epäonnistuu. Katsotte näitä meidänkin asiantuntijoita, niin miten ylimielisesti osa tiedustelutaustaisista ihmisistä puhuu suulla suuremmalla. Ja sitten menee suurin piirtein kaikki ihan eri lailla kuin mitä he puhuvat. Ja se, että he eivät koskaan joudu mihinkään vastuuseen. Mutta ajatelkaa, jos oikeasti sodan aikana tekisi tällaisia töppäyksiä, että puhuu jotakin ihan lööperiä ja kaikki menee valmistautumiset ihan pieleen ja sitten tulee kohtalokkaat seuraukset. Mutta tällaista se on. Siinä ei tuota meriitit auta, vaan realistinen todellisuus. Tämmöistä se on. Sehän tuo ennustaja Eukoista, tuo Mauno Koivisto taisi puhua. Ja tällaista tarkoitti sitten tietysti näitä toimittajia ja populisteja, mitä kaikkia termejä hän heistäkin käytti. Mutta joka tapauksessa tulevaisuuden ennustaminen on todella haasteellista. Ja ihmisillä yleensä on jonkinlaiset rajat, silmälasit, peitteet. Kiitos teille oikein paljon ja kaikkea hyvää ja tilatkaa kanava, tutustukaa näihin kaikkiin asioihin ja miettikää niitä ja kommentoikaa ja peukuttaakin saa. Kaikkea hyvää teille. Hei hei!